kotona kuuselassa. Pitkät sen korvat ja pörrellinen häntä pystynä kiippumassa. Osasi hyppiä puusta puuhun ja kuoria käpyjen siementä suuhun. Oksilla mukana siskot ja veikot leikissä viikkahassa. Olinpa vieressä Metsolan Otson kotia valtakunta. Kammio seinänä kaatunut kepi. Kerrosunta. Lumessa reikä, pyöreä juuri. Oravan pojalle ihme suuri. Tuosta kurkin akkunasta Metsolan Otson unta. Huuteli huolekas orava äiti, vaara on reijän suulla. No eipä se tahtonut tummalla, se äiti neuvoa kuulla. Entä pelkää, katso kerran, viivua muutama hetken verran. Kohmeja hyppelen äitin luona kutona ai oksa kuulla. Rapsasi hanki, havahti otso. Ravisteli peittujonsa, kohosi katto, hirmusi kämmen äkkiä piilostansa. Olipa se jämmen suuri jämmen, mahtui siihen koko pörrönyhäntä, häntä, sieppasiltoja ja pallonainen nähti vieränsä. Siellä ne pikkuinen orava pois, itkiä lumessa rannin, vaivalla pääsi se kuusela piti ja hävetin sen kuhukään. Toisten lähde ilmalupa, toisten katseli karhuntupa. Minä olen pikkuinen oravan poika. Äiti on tietävä.